Jonkunmoinen raiskaaminen. Hei! Kuinkas paljon teet oikein tulos tänne? Oh. Niin miekin sanoo se. Hei, nyt loppu tää. Au! Ihan rauhassa! Tuo on pelkkä energiaterminaali. Saadaan pelkkää panosta siitä, mutta mistä me saadaan sitten heltti? Oliko se toi ylempi tuolla? Kyllähän se on. Odotetaan täyteen nyt siitä ja moro! Teikäläisiä tulee vähän lisää. Aivan yli juoksu. The elevator. Vähän karun näkö. Sama ilme päällä koko ajan. Mutta tätähän se oli Quake 3 moottori aikana, että ilmeitä ei juurikaan pystynyt muuttamaan ainakaan kovin paljon. Sentään jonkun verran, ei ole mitään semmoista Quake 2 tyylistä. Sehän olisi semmoista vähän jumitusta, eikä voinut minkäänlaista ekspressioni hyödyntää. No tää se on ase. Aija se käyttää samaa paikkaa kuin Phaser. Onneks musta käyttää sen tää mun Phaserin. Hei nyt loppu tää, nyt tulee ihan liikaa. Wow, ai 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 ku sattuu, ai. No joo, tuleeks tätä pikkusen lisää sieltä? Thanks, Corbin. Good work. Ai se oli simulationi, just. Aika vaarallinen simulaatio, kun pystyy kuolemaan. Sir? What is it, Alex? Can what? I help you? Can I help you? Mitäs kaljupäätä siellä on? Hieno letti. Mahtava letti. Itekin haluaisi tommosen letin. Lieutenant Monroe, this is Captain Jean-Luc Picard. I enjoyed observing your holodeck session. Very impressive. Yes, thank you, Monroe. And now we're very sorry, but the captain is on a very tight schedule. I'm sure the headmaster's reception can wait a few minutes. Lieutenant Monroe, I was wondering where you train. The Delta Quadrant. I beg your pardon? I led the hazard team on Voyager, sir. Hazard team? Yes, the hazard team was... Completely superfluous. Excuse me? Superfluous? Precisely. Federation space is so completely different from the lawless Delta Quadrant. My research clearly shows that Starfleet captains do not need hazard teams. I see. And are you a Starfleet captain? Well, no, but... The challenges we face on the outer edges of Federation space are not so different from what Voyager faced in the Delta Quadrant. I could use an elite force of tactical officers. But... Tell me, Lieutenant, do you ever think about going back on active duty? Every second of my life. I'll talk to your commanding officer. Perhaps I can arrange a transfer. Thank you, sir. Draw up a list of personnel and cadets you would like on a new hazard team. I'm sure Mr. Stemmons can make the arrangements. Precisely. Precisely, noilla kulmakarvoilla. Enemies eliminated 19-3. Aika paljon tuu tapettua, vaikka olikin hologrammi pelkästään. Mennään tästä suoraan seuraavaan tehtävään, koska toi oli vähän tommonen training sessioni taas. Nää on vähän tämmösiä juttuja, jotka periaatteessa voisi skipata tästä tai näistä videoista kokonaan pois, koska vähän turhamaisuutta kaiken puoli. Enterprise. Hazard team reporting for duty, sir. Welcome aboard the Enterprise. Thank you, sir. Lieutenant Commander Tuvok has agreed to take a temporary assignment at the tactical station while Lieutenant Commander Worf is on leave. He'll also help us integrate hazard team operations. My goal is to streamline the integration of hazard team operations.
Your former student, Ensign Corban, will join Ensigns Chang, Chell, and Durot to form the core team. Academy graduate Sidney Stockman will serve as Hazard Team Shuttle Pilot, and I'd like to add a junior member from my crew, Ensign Franklin. We'll incorporate him into our next training session. Very good. Lieutenants, get acquainted with the new Hazard Team Operations area. When we've finished our current diplomatic mission, I'll call you to the bridge for a tour. Ensign Corban has developed a new weapon for Hazard Team Operations. You will find him in the armory. You will find him in the armory. Tässä ei ole mitään sekrettejä, että mennään suoraan tuonne armori, missä se ikinä sitten onkaan. Eikä tää tricordilla sekin näe. Hazard operations. Menikään nyt oikein se paikka. Kato, mulla on erilainen tricorder nyt päällä. Ehkä se on tuosta vaihdosta, mikä me otettiin. No niin. Menikään nyt oikein se paikka. Tää on kyllä aika sokkela tää. Enterprise. Captain Picard has requested an advanced hazard operations area. No ei tää kyllä miltä armorilta näytä. It's great to have the hazard team back together again. Se on niin iloinen tuo Chelli. Naama turpaa, kun kattelee se hymyä. Hihihi. Okei. Okay. With the locker room. Okei. Okay. Pikkusen sekava. Ei näy noita dekkejäkään, että tietäis missä olla. Onks tää puolella yhtään mitään? Pääsekö tänne? Ei sinne pääse, kun tämä peli on vähän vittumainen siitä suhteessa, että kun ei tiedä oikein mihin mennä. Nyt sä sanoit, että armori. Okei, elikkä se oli vissiin siellä ensimmäisessä kerroksessa sitten tuo muija, jolle piti jotain kertoa tai puhua sen kanssa. Mä en kyllä paljon Chelliä kuunnellut, vaan lähden suoraan sen suusta pois. Semmoinen sininen etana siellä alakerroksissa. Näyttää etanalta. Sen päälain takia. Noniin. Siellähän se meidän pattipää jo oottaakin. Hey Corban. Have you seen the new Federation assault rifle? No. Sorry, my first stop on the Enterprise wasn't the weapons locker. I will overlook your human failings. And they say Klingons are heartless. This assault rifle will be a good complement to the compression rifle. It's more powerful at short range and has added functionality. Thanks. You have my thanks as well for assigning me to the Hazard Team. You do me a great honor. The honor's ours. You're the best person for the job. To assist your training with the assault rifle, I have loaded a holodeck training program. I think you will find it invigorating. Invigorating. Juu, nyt se pisti jonkun hienon systeemin. The primary attack is a spread plasma burst. The secondary attack is a powerful single shot, which can do extensive collateral damage to nearby hostiles. No katsotaan, miten se sun uusi plasmarifle sitten toimii. Ampuuko se valopalloja? Missä sen vihu löytyy? Tää on ihan paska. Ihan paskaa se. Ei tämmöisellä kukaan pelaa. Mikä siinä räjähti oikein? Niin? No niin. Olipas vaikea harjoitteluosio. Melkein kuolin. Saatana. Ampu sieltä muutama panokset suoraan päähän. Considering you lack Klingon blood. Joo. Considering you lack Klingon blood. Hello, Lieutenant. Hello, Lieutenant. Kyllä. Lieutenant Monroe. Mihin pitää mennä?
Miks tää näyttää tämmöset tää paikka? Mä en pääse yhtään mihinkään. Mulla olis moi iso nuoli mun tossa silmien edessä, että kertois mihin meen. Sekin auttaisi huomattavasti, mutta tää pillu vereässä pyöräminen ei kyllä auta missään nimessä. Mites tuot? I'm busy. No niin, no. Se kertokin aika paljon. Et pysty auttamaan. Tittyy, ei toimi sekä. Ei sekä. Niin mä oon menos. Mä oon taas tässä. Mikäs tuolla? Siellä on putki. The new assault rifle is a pleasure to fire. The new assault rifle is a pleasure to fire. Hazard operations.